Ja se on morjesta. Sitten taas Direen Valleen pariin. Ja mä oon tässä videon ulkopuolella tätä aika paljonkin pelannut. Ja nyt jos sanoo, että mä en tiedä missä. Mä oon Mäsin faktorilla joo. Ja se mitä mä oon nyt tässä välissä hankkinut on tällainen kaukosäädin. Tää on siis ihan, tää ei ole mikään modi, vaan tää on tässä pelissä ja koneen. Tuolla näkyy toi, mennäs vähän tolleen, ton 1B:n vieressä on tommonen sininen merkki. Eli siinä varmaan juostakin. Eli se on jossakin täällä. Se oli. Tässä on shoppi. Eli mä en tiennyt, että täällä on eri niin kuin kaupoissa eri tuotteita. Ja täältä löytyy Lokomotiv Remote ja 25 tonnia hintana. Ja mä oon nyt tätä jo jonkun verran käyttänyt, mutta mulla ei ollut rahaa ostaa sitä kaukosäädintä, niin kauko-ohjainta. Joten mä ajattelin tekemään tässä jonkun verrankin keikkaa, mun meni aika kauan aikaa itse asiassa siihen, mutta sen takia, koska meillä nyt on toi, niin mä luulen, että me otetaan tämä, eli valmistellaan Kyyds Factorylle keikka. Tää kahden pitkään, tästä ei saa rahaa kyllä niinku juuri ollenkaan. Meillähän rahatilanne on aivan järjettömän huono. Meillä on oho. Meillä on $34 rahaa jäljellä. Ei varmaan tota enää tarvita. Joo, mutta missä se on meidän. Minkäännäköistä haju meidän. Veturisijainnista. Ai niin, vaan oliko se niin, että mä tulin tänne jostain ja. Ei. Tässähän tää on. Väärä ohjaamo totta kai. Joo, tää on oikee puolillinen kyykkyyn ja. Toi päälle ja. Sitten me otetaan toi kaukosäädin tai kauko-ohjain, miksi tätä nyt sanotaankaan, ja täältä täytyy painaa ensin virrat päälle ja parjutusnäppäintä. Ja niin kuin nähdään, niin tässä on tuolla vasemmalla ylhäällä on vihreä keltapunainen palkki eli battery, niin eli tuolla. Niin mulla on modi, mikä aiheuttaa sen, että mulla on aina täydet batterit. Ja täällä on toi niinku signaalivoimakkuus. Siihenkin on olemassa tommonen signaalipuusti. Mut mulla on siihen modi, että mulla on aina maksimi. Maksimisignaalit, että siinä ei ole mitään antomatkarajaa. Meidän täytyy toinen muuttaa. Toi on oikeassa, eli me lähdetään sieltä. Sieltä tulemaan ja
Yksi BS:lle pitäisi selvitä. Ja mulla on nyt toisella näytöllä nämä näkymät silleen, että mä näen yhdellä sivulla kaikki nämä. Mä oon semmoisen PDF-tiedoston ladannut, eli se oli 1BS. Elikkä me lähdetään menemään. Tullaan tuolta, niin me käännetään oikealle ja oikealle. Eli tästä oikealle. Ei. Mitä te muuta mennä vielä taaksepäin? Miten te tuvat tänne asti? Tää on ihan hauskaa puuhaa tän remoten kanssa tätä hoitaa, eli tehän jarrutti kyllä äkkiä. Toi vaihdetaan, sit me kerätään tästä niinku oikeelle. Sitten täältä ensimmäinen vastaan tuleva, niin käännetään vielä oikealle. Nyt me päästään niinku siihen B:lle. Se oli B1S. Niin B1S, missä se on B? Tuolla on se kaikkein vasemmanpuolimmainen. B1S. Sitten katsotaan näistä 638. Sitten mukaan noin. Ei mitään ihmettä. Onks nää niin kun mä siirsin. Niin on nää kolme. Okei, eli meidän täytyykin tulla sit tohon. Toi on oikein. Toi on oikein, mutta toikin on oikein. Toi täytyy muuttaa. Eli sit me otetaan remote ja pistetään vaihdetta eteenpäin ja katsotaan mitä käy, mihin mahtaa mennä. Tämä oli tosissaan semmonen, että kun mä purin jotain muuta keikkaa, niin mulla oli pakko siirtää nää pois välistä. Kyllä sieltä tulee. Wow, nyt tullaan kova, nyt tullaan kova. Eikö tää onneksi jarruttaa todella tehokkaasti, kun on pelkkä veturi. Tähän on muuten tulossa nyt noin kevään aikana niin todella iso päivitys. Mikä niin kun tuo kaiken näköisiä esimerkiksi sen, että alamäessä voi mennä renkaat lukkoon, jos jarruttaa liian tehokkaasti ja tankkaukset hoidetaan silleen, että pistetään itse letkua kiinni ja kaikkea muuta. Asi 84, mennään, että tommonen täytyy nyt lähteä etsimään. Sen pitäisi olla C2, mutta se on eri juttu, onko se.
tuolla toisessa päässä. Onko se toi? Opa. CF884. Eli se on toi. Nyt meidän täytyisi päästä sitten... tonne, mutta meillä on nyt veturi niin kuin periaatteessa väärässä päässä. Okei. Mites me tää nyt sit hoidetaan? Totaas. Voitais varmaan tehdä niin, että pakitellaan tää tohon tota... tohon viereiselle raiteelle. Tuodaan se tota noin tähän, tää nippu. Voi kyllä tarvii jo junajarrujakin, että tää pysähtyy. Noin. Otetaan tää nivaska nyt irti. No. Näin, ja... Anteeksi. Viedään toi. Toi raide tyhjää. Toi on tyhjänä, eli... tohon asti. Täältä sitten laittaa toi ja toi oikeeks. Tää helpottaa ihan niinku kummasti tätä ratapihalla työskentelyä, kun tän tekee tälleen. Tää on hauskempaa tän kaukosäädin homman kanssa. Ja kun tää on nyt pystyy oikeestaan ajamaan niinku noit nopeuksia vähän toisella tavalla kuin... Missäs nyt? Noi. En. No. Taas toi, niin saadaan on jarrut lukittua.
Saanko mä muuten tosta sen? Niin, se johtuu varmaan siitä modista, koska mun mielestä mulla oli semmonen modi, että toi ominaisuus tosta poistuu, koska mä lähtökohtaisesti kyllä haluan nimenomaan itse näitä hoitaa. Toi nyt tuli jo väännetty, mutta väännetään se silti varmuudeksi noin. Ja sit se oli tota... Täytyy mennä täältä sit aina. Katso, toi on ok. Tää onnistuisi sillä pikku veturillakin, kun mulla on nyt toi modiveturi, tommonen neuvostoliittolais valmisteinen ST44. Mä tykkään tästä veturista vaan niin järjettömän paljon, että tää on riittävän tehokas. Hetkone. Eiku joo, ei mitään. Mä jotenkin ajattelin, että tässä piti olla... olla jo 4 vaunua kiinni, mutta eihän tässä nyt vielä pitänyt olla. Noin, ja sit se oli S2:lla. Eli mennään täältä katsomaan, toi on oikein. S2 on tossa. Mennetään toinen ainakin. Joo, se oli tämä, eli sit pistetään pakkia. Nyt se ainakin ilmoittaa aina noissa... Koitan vielä kerran, jos... Joo, ei se... Ilmeisesti sen, siis oletuksena se on niin, että tosta napista mä pystyisin nyt sit nämä kytkemään tai irrottamaan, mutta mulla on tää manuaalimoodi tavallaan tässä päällä. Sitten katsotaan, mihin sitten pitää viedä. C1L, no se on tää, missä mä nyt itse seison. Nyt on 4 vaunua kiinni. 1, 2, 3, 4, joo. Nyt meni niitte. Joo, se on tossa kohtaa, eli voidaan ottaa toi ja pakkia päälle. Siis meillä on se täällä. Tän näköisiä kaikki systeemit tonne pystyy tältä Mäsin faktorilta noin lastailemaan.
Tämä on kaikista paras tästä kyllä tässä etäohjauksessa, että pystyy oikeasti vetämään niin kuin aika hurjalla vauhdilla näissä. Kun ei tuolta ohjaamosta sitten taas näe yhtään mitään, niin venataan, että se pysähtyy. Vedetään tosta load. Sinne tuli vähän Evergreenia ja Amazon Primea ja Maerskin systeemejä. Ja sittenhän me viedään vielä nää koko nippu B50-iseen. Ja B50-nenhän on... Hetkonen. Se on tuolla. Me pystytään tuolta vetämään. Näistä täytyy vaan olla tarkkana, kun nämä menee rikki nämä vaihteet. Mulla on siis semmonen modi, mikä rikkoo nämä vaihteet. Sekä ei ole niinku vakiohomma. Täältä täytyy mennä sit vasen. B50 on tuolla puolella. Joo, tästä mennään vielä tänne ja... Niin, eli se on toi, mihin mä ne pistin hetkeksi jo venailemaan. Nyt meidän täytyy tulla sit tohon asti, joo. Vielä pidemmälle. Eihän tää nyt riitä alkuunkaan mihinkään. Minköhän mä tuolla asti edes. No toi on oikeassa. Ja nää on siis myös modeja nää. Näissä on jotkut feikkifirmat oikeesti. Mulla on modi, mikä tuo tänne sitten noita oikeita. Esimerkiksi Maerskin kontteja sitten. Käännetään toi tonne. Lopputsekkaus tänne vasen. Hetkone. Ei vasen. Nimenomaan oikee. Oikee ja vasen. Ja sit tuodaan juna apauttiarallaa tähän. Eli eteenpäin. Ja nythän tää on siis semmonen, että tähän mikä meillä tässä nyt niinku on, niin tänne lähtee tämmönen 4 kontin yhdistelmä, niin tuonne 6-faktorille, niin tämmönen keikka ilmestyy tohon nyt sit siinä vaiheessa, kun tota noin, mä saan tän työn valmiiksi. Tulee se tänne, mä jo katsoin, että nyt se vetää johonkin aivan vikapaikkaa, mutta ei, kyllä se tää olikin. Sitten aletaan jarruttelee.
Noin. Sitten sammutellaan toi, koska me ei sitä nyt tarvita. Sammutetaan toi veturi. Ja tänne, eli nyt jos katsotaan, niin machine factorylle tai machine factorylta yks factorylle, niin täällä ei ole minkäännäköistä keikkaa. Mutta viedään tää tähän. Me meni 2 minuuttia yli, joten me ei saatu mitään bonusta. Tässä on aika hyvät bonukset, jos tekee niin kuin nopeammin. Saatiin huimat 3 000 siitä. Katsotaan mitä täällä. Tuommoinen nyt maksella tosta. Tohon ei oo enää edes rahaa, mutta tadaa, tässä on keikka. Eli tää mitä me äsken tehtiin, niin siitä tulisi 5 000 keikka, mutta me ei oteta sitä, vaan mä en ole kertaakaan traktoria kuskannut mihinkään, niin tää on semmonen mikä mua tosta niinku poukuttais, ja täällä ei nyt, täällä on todella tavallaan huono palkkasta hommaa. Tossa on tietty matkustajajuna 18 000, mut mä melkein sanoisin, että toi me otetaan sit ensi kerralla, mut tästä tulee aika tämmönen sopiva 1.5 tunnin video, joten mä luulen, että me päätellään tää tällä kertaa tähän. Se on morjesta!